Welcome to the interview booth here. After the third round of the Worlds, we're past the halfway point. Nyt ollaan ton puolivälin yli päästy täällä, kolmas rundi käyty. So how did your round go and do you have any highlights you want to share from your round? Eli miten kierros meni ja olisiko jotain tällaisia highlightteja kierrokselta? I am so happy. I went 10 strokes better today than I did yesterday. So I guess I took the par on 4 and on 7 and on 12 and on 13, which are some of the really hard holes out here. I went 7 over on 11, 12, 13 yesterday, and today I went 1 under in those 3 holes. So I'm just really happy. Yeah, and I'm sorry, can you also state your name? Yeah, I forgot to ask. Of course. My name is Cassandra. I'm from Denmark. Mari Watanabe from Japan. Today, really bad. Yeah, but I'm really happy to play here from Japan. Yeah. Emilia Kallio, Suomi. Kierros oli aika vaihteleva. Alku oli ihan hyvää. Keskivaiheella tuli 3 semmoista tosi huonoa väylää, mutta sitten sai onneksi kasattua lopun ja ihan hyvä kierros tuli. So tomorrow is moving day and you know, back to the monster course. So from your previous time there, what's your game plan now and do you have any changes? Eli moving day ja onko muutoksia viime kerran monsterikierrokseen tiedossa nyt, kun lähdetään sinne uudestaan? I'll be really happy if I do the same as last time on the Monster. I only went +5, so that was really nice. So if I can just do the same, I'll be very, very pleased. Just for fun. Yes, that's all. Mä pelasin ensimmäisen kierroksen Tampereella kyllä tosi hyvin, että lähdetään pelaamaan sitä omaa peliä ja katsotaan mihin se riittää. That's great. Besides representing your country, you're also representing women disc golf here at the World. So do you have any ideas on how we could grow the sport for women in the future? Eli naisten frisbeegolfin kasvattamiseen, tulisiko mitään ajatuksia siihen, miten sitä saataisiin tulevaisuudessa lisää naisia pelaamaan? Well, I feel like it's actually something we're working a lot on in Denmark. I have my own personal cameraman with me all the way from Denmark, from the Danish Disc Golf Association in Denmark. And I'm in a women group where we're trying to figure out exactly this. How do we get more women to play? A lot of women start because their boyfriends play or their brothers or some other male associate. So, I don't know, grab your girlfriend, grab your sister, bring her on the course. We need more women, definitely. 日本は女性のプレイヤーがすごく少ないので、なんとかしなければいけないと思ってるんですけれども、日本ディスクゴルフ協会が、普及活動を頑張ってですね、何かいろいろ女性のために取り組んでほしいなと思ってます。Mä en nyt oikein osaa sanoa sillä mitään, mutta rohkeasti vaan heittämään kaikkia tekemällä sitä sitten oppia. Yeah, so one last question. It's an international group, so do you have any fans or family and friends that you want to send out thanks to or greetings to in your own language? Eli terkkuja sit vaan kaikille, jotka sua seuraa täällä Suomessa, niin ihan suomeksi saa vastata tähänkin kysymykseen. Jeg får utrolig mange søde beskeder fra alle mulige i Danmark, også flere, som jeg ikke lige umiddelbart tænker, jeg ved, hvem er, og det er dejligt. Det er rigtig varmende. Så tusind tak, og tak for at opdage, at jeg lå nummer 1 til Worlds. Det er en kæmpe glæde, at der er så mange, der har sendt mig screenshots af det. Det er super sjovt. Så tak, og bliv ved med at følge med. 日本から応援してくださってる皆さん、あと私の家族、そして友達、ありがとうございます。すごくフィンランドはいいところで、旅行でもぜひ来てほしいと思ってます。はい、Ei mitään. No, totta kai perheelle tosi paljon kiitos ja terveisiä, että he on aina tukemassa ja ystävät. Ja totta kai sitten työkaverit isoimpana, että he painaa hommia siellä töissä, että mä pystyn kisaamaan, niin se on semmoinen iso juttu. Thank you so much for the interview and good luck on your next rounds. Onnea seuraaviin kierroksiin. Thank you.